Ja nyt me juoksen. Että ne ois myöhässä taas. Niin. Bussipysäkillä katsoimme toisiamme siinä. Autossa ei valitettavasti pysty kuuntelemaan auksilla musiikkia. What? On käynyt Ruotsissa! En tiedä mitä mä teen. Tai kuka minua voi auttaa siinä tilanteessa. Bless. Näille viimeisille viikoille tai viimeiselle viikolle Suomessa on osunut kaikkia suuria elämäntapahtumia tai hetkiä. Tietenkin näin kai se aina elämässä menee, kaikki tapahtuu kerralla. Nyt mä oon menossa hakemaan kultalevyä ja juhlistamaan tätä asiaa vähän. Ja sit me käyn vielä Pilvin luona. Joten suurien tunteiden ja suurien ajatusten ilta varmasti ees. Onneksi olkoon. En edes tiedä mitä mä pitäis sanoa. Tässä tää on. Nämä viimeiset päivät on samalla jotenkin ihania viettää täällä fiilistellen ja ystävien kanssa ja tällä viikolla on sattunut niin kuin jotenkin merkittäviä tapahtumia ja ystävien näkemisiä, mutta et samalla tää on niin kuin kiusallista ja vähän kivuliasta ja vähän semmoista epämukavaa. Me vietin äsken iltaa Pilvin kanssa ja Pilvi luki mulle semmoisen lainauksen, jossa kuvailtiin tätä niin kuin matkalle lähtöä ja tällaista niin kuin välitilaa menneen ja tulevan välissä. Ja tää todella on välitila, johon ei oikein voi asettua, vaan kaikki on jotenkin vähän kesken. Ja odottaa niin kuin semmoista purkausta ja sit sitä asettumista. Joten mulla on ihanat päivät tässä Suomessa ja kotona ja kavereiden kanssa, mutta me odotan tosi paljon, että me pääsen asettumaan sinne Belgradiin viimein. Hyvää yötä. Musta tuntuu, että mä en ole nukkunut yhtään. Koska mä jotenkin epäilen, että kaikki käytännön asiat ja byrokratia menee pieleen, kun me menen Belgradiin. Mut ei, nyt sä nyt unohda mitään. Onks nää mitään muuta meidän? Joo. Nää. Hyvä. Joo, sitten round two. Sarvi-asia. Mitä sanoit? Mä sanoin, että menkää vaan. Jättäkää niin. Keitetäänkö summit? Kyllä. Hei. Herra hetki. Hei.
aion kohta puristaa sen mun pakkauksen loppuun. Mä aion mennä tonne Pasilaan laittamaan asian. Mä pitää vielä pestä lakanat. Saan aina välillä semmosia hetkiä, että se lähtö tuntuu jotenkin suurelta asialta. Suurimman osa ajasta se ei tunnu suurelta. Mutta sitten tulee semmosia niinku välähdyksiä. Ja nyt tuli semmonen välähdys. Mutta olisi se varmaan ihmekin, jos se ei tuntuisi isolta. Lähtöaamuna tilanne on tällainen. Tietenkin nukuin huonosti. Väsyttää. Tuntuu omituiselta. Tästä se lähtee. Me nyt laitetaan ehkä nää hiukset nyt myöhemmin. Mun mielestä siis lähtövalmiina kertoo siis kuolemasta. Eihän tänne nyt jää mitään. Saitte myös tämmösen lahjan. Hei, kiitos. Kirjekuoria. Ihanaa. Sä saat nyt sit tän. Se ei ole itse liimautuva. Otta, no niin. Osta lippi sun huonosti. Ei oo, ei. Ai niin, siis ollaanko me tässä molemmat? Olkaa molemmat. Vaihtokuva. Vai vaan tämmönen vaihtokättely. Aha. Let's go! Niin. Siellä autossa ei valitettavasti pysty kuuntelemaan auksilla musiikkia. What? Ei vittu. Niin, muut. Tulee Säpäistä Kiiakin ja toivotti, että turvallista seikkailua. Kiitos paljon. Täällä seikkailu alkaa matkalaukun punnituksella. Ootkohan jollain bonnaria lainata 9 kuukaudeksi? Mulla valitettavasti ei oo. Ei oo eduksekaan, mutta olisiko jollain? Tytöt! Näin se tapahtuu! Kertaa vahingossa matkajuomista. Eikö tää syö mennä sukata siellä niinku... Ai että! Ihana ilmakin tuli vielä lähtöpäivään. Toki Ellille auringonpaiste on Kyse ole. mutta niinku kaunista ja nämä kaikki ruskan värit ja muut. Hei, apua. Otinko me mun laturin? On käynyt Ruotsis, elämän A ja O, välissä L ja K. Alfa euroja! Seuvoja! Oh, mikä kalli! Heippa Kasarvi. K-kaupa! Niin, Kesko. Heippa Kesko. Mä en oo kerinnyt hengähtää koko päivään, koska kämpillä oli hirveä hässäkkä niin kuin viimeiseen asti. Ja nyt me on lentokentällä. Ja mä oon laittanut vuokraantajan kanssa viestiä ja sopinut kämpälle menosta. Ja mulla on boarding 25 minuutin päästä ja mä koitan niinku sitä ennen kanssa hengitellä, koska kun on juossut koko päivän ja koko viikon ja jotenkin ollut hässäkkää, niin ei oo kerinnyt eikä jotenkin uskaltanut fiilistellä tätä. Ja nyt yhtäkkiä se niinku
iskee. Totta nyt näet, että me siis hymyilen. Onhan tää nyt aikamoista, että on odottanut jotakin asiaa aktiivisesti vuoden, passiivisesti useamman vuoden. Ja sit se tapahtuu. In case of an emergency, it is important to leave all hand luggage. Mä oon ihan sikaa väsynyt. Mä täytyy odottaa tässä portilla. Olen portilla nyt varmaan vielä 3 varttia ennen kuin boarding alkaa. Mut mun ympärillä on 3 naista, jotka puhuu puhelimessa serbiaa. Mun alkaa pikkuhiljaa niinku tästä väsymyksestä huolimatta niin innostus palaamaan. Niin tämmöisenä niinku pienenä palasena tää iskeytyy tajuntaan. Muuten me ollaan niinku aivan siis pihalla. Ja ihan onpas nyt jotenkin omituista. Me on ihan myöhässä. Minun piti tavata mun vuokraantajat poliisiasemalla, kun me luulin, että se oli niin kuin lähellä meitä. Ja sit mä oon silleen, että se on täällä 4 kilometrin päässä. Ja mie vihaan tällaista myöhästymistä, siis minun ahistaa aivan. Ja nyt me on bussissa ja toivon, että tää niinku ruuhka antaa periksi sen verran, että me pääsen sinne silleen, että ne ei oo niinku vihaa minua niin paljon, että ne heittää mut ulos tuolta asunnosta. No niin, seikkailu ohi. Selvisin. Meni siis puoli tuntia myöhässä, mitä oltiin sovittu. Paikkaan jostain tiennyt. Ja sitten tää oli siis poliisiasema ja sitten siellä oli selvinnyt näille mun vuokraantajille, että siellä ei toimi netti tai jotakin. Niin, että täytyy tulla toiselle poliisiasemalle. Ja sitten ajettiin toiselle puolelle kaupunkiin, tänne aika lähelle sitä, missä minä asun. Ja me oltiin valmistauduttu siihen, että siinä menee niinku pitkään. Mutta sitten jotenkin asiat hoituikin tälleensä. Se oli helppo homma. Ja mulle tuli siellä poliisiasemalla, niinku, vaikka se minun jännitti, mutta mulle tulee, en tiedä onko tää jotakin sellaista sosiaalidemokraattista niinku rakenteiden arvostusta. Mutta mulle tuli siellä poliisiasemalla, kun me sain jonkun semmoisen paperilapun, joka kertoo, että mulla on asunto. Ja se tyyppi, se poliisimies katsoi mun viisumia. Mä olin silleen, että mulla on viisumi tänne. Ja kohta me saan niinku todistuksen siitä, että mulla on asunto. Niin mulle tuli semmonen lämmin olo, että niin, tällaista ollaan. Ja nämä on niinku merkityksellisiä asioita. Että kyllä byrokratialla on merkityskin, vaikka se voi olla myös turhauttavaa. Mut nyt me aion kävellä Kalemegdanin puistoon ja soittaa äitille, koska me ei olla puhuttu sen jälkeen, kun mä oon tullut tänne. Joten joo, siinä oli tän illan seikkailu. Kyllä nämä asiat tästä. Hello. Tuota. Eka päivä on siis nyt paketissa. Me tulin eilen 10 lennolla ja mun vuokraantajat oli minun vastassa lentokentällä. Sitten me tulin tänne, mä olin sopinut, että mun kaveri Filip on täällä sit vastassa myös. Ja tuotiin kamat sisälle ja juskattiin vähän vuokraantajien kanssa ja sit sovittiin tosta tämänpäiväisestä poliisiasemakeisistä, jossa tai siis no ei sovittu sit hirveän tarkasti, tai siis että se on tiennyt, että mihin mun täytyy mennä. Mutta sekin selvisi ilman ongelmia tai ilman suurempia ongelmia.
sitten, koska täällä kaikki menee kiinni 11 rajoitusten takia, niin sen jälkeen kun me oltiin tässä sitten tuotu kamat ja käytiin läpi tämän kämpän asiat, niin mikä vaikka on auki, me ei saanut mistä ruokaa, mutta Filip, joka asuu siis tässä lähellä, niin vei minut hänen luokseen ja Filipillä oli siellä sen äitin tekemiä ruokia, kun se äiti oli käynyt just käymässä. Niin me sain niinku täyden aterian ja vieläpä tervetuliaisrakiat siellä. Ja sitten me kuunneltiin radio, kiitos Filipille myös radiokanavaa ehdotuksesta, koska mä oon kuunnellut tässä, kun mä oon ollut kämpillä tänään, niin koko sen ajan sit sitä radioa myös, koska siellä soi siis kaikki nämä biisit, mitkä mulla on soittovistalla. Ja me siis taisin vuodahtaa jonkun kyyneleen, kun me istuttiin siellä Filipillä eilen ja sitten se sanoi, että Tanja Savic soi. Ja Tanja Savic volim obožavam. Ja me heti kuulin, että mikä se biisi on, ja se biisi oli Stranci, jota mä oon kuunnellut tosi paljon, ja se on semmoinen, mitä me rakastan laulaa niin kuin mukana. Ja sit mä niin kuin tajusin, ja Filippi oli vaan silleen, että se olisi nyt oikeasti täällä. Ja minua alkoi itkettää, että me on niin kuin paikassa, jossa Tanja Savicin Stranci soi spontaanisti radiosta. Ja nämä on tämmöisiä niinku pieniä oivalluksia. Et suurimman osa ajasta mä tänään mä oon hämmentynyt olo, että mä niinku hoidan noita käytännön juttuja ja juoksen vielä ympäri niinku kaupunkia ja ostan niinku tänne jotakin pesuaineita ja etin poliisiasemaa. Mut sitten on niitä pieniä hetkiä, kun me niinku tajuun siinä ruuhkabussissa vaikka niinku ahistaa se, että mä oon myöhässä, niin me katon, että vitsi me mennään tuossa parlamenttitalon ohi ja vitsi tää on niinku, että aurinko alkaa laskea ja täällä näyttää ihanalta. Mutta ei vielä ole yhtään niinku tajunnut sitä, että me asun täällä nyt. Siis ei todellakaan. Ja mä mietin, että se johtuu ehkä siitä, että koska tää nyt ei ole, tai siis että mä oon käynyt täällä monta kertaa viettämässä aikaa, mutta niinku se, mistä mä oon haaveillut aina, on se, että mulla on täällä arki ja elämä. Ja sitähän nyt ei vielä ole, koska se ei kerinyt rakentuu. Niin nyt on edelleen semmonen vähän niin kuin poikkeustila tai erityistila niin kuin käynnissä, että me vielä opettelen ja sopeudun. Niin me odotan kyllä sit, kun se arki taas pyörii. Ja et me näen millaista se on. Ja tutustun uusiin ihmisiin ja kerkeän viettää näiden kavereiden kanssa täällä aikaa. Mutta niinku oikeesti se, mä en jotenkin osaa kuvata sitä. Mä en osaa niinku sanoin kuvata tarpeeksi kattavasti sitä fiilistä, mitä me saan siitä, että se musa, mitä mä oon 1,5 vuotta kuunnellut itsekseni, niin me on niinku nyt olen olemassa fyysisesti siinä samassa niinku yhteiskunnassa ja siinä samassa kulttuurisessa tilassa, jossa myös mulle niinku rakkaat artistit ja taiteilijat ja esiintyjät on. Tää niinku coexisting tässä samassa niinku paikassa kuin tää kieli ja yhteiskunta, niin se on niinku se päämäärä ollut. Ja se on niinku se juttu, joka kyllä niinku sykähdyttää ja sitten se niinku vahvistuu sit siinä, kun pääsee olemaan ihmisten kanssa paikoissa ja jotenkin päästä niinku ihmisten kanssa juttelemaan ja kaikkea. Ilta 2 ja ensimmäisen kerran koitin mennä suihkuun ilman, että olin laittanut ton lämminvesivaraajan lämmittämään sitä vettä, joten nyt sitten odotellaan. 1,5 tuntia myöhemmin kävin kylmässä suihkussa. Tästä lähtien tien laittaa boilerin lämpeämään aikaisemmin. Huomenta. Mä menen tänään ekan kerran yliopistolle
tapaamaan International Officerin. Mun kahvinkeittorutiini etsii nyt siis vielä vähän. Mulla on täällä kaikki herkut paitsi veden keitin. Sitten keitin vettä. Ja laitan siihen herkkua. Siis tää lasketaan herkuksi, koska nää on siis sokeripommeja ihan varmasti. Nescafe Classic. Rich Aroma. Joo, me luulen siis tai toivon, että me tänään saan tietää, että milloin mulla alkaa opinnot. Koska me en oo tiennyt sit, tai mulla ei ollut tästä tarkempaa tietoa, mä en tiedä mitkä mun kurssit on. Ja nyt oletan, että saan siihen tänään tiedon. Sitten me saan ilmeisesti jotakin lanketteja, mitä mun täytyy taas käydä näyttämässä poliisiasemalla. Tätäkin varmaan selviää, että milloin ja missä. Siis taas ne soittaa mun lempibiisiä. Mennäänpäs nyt tuonne sitten. Ja istutaanpa sohvalle. Tää on siis vielä vähän kuumaa. Maistuu sokerilta. Siis takatukka vaan liehuu. Tää mun matka mun kämpiltä keskustaan on ylämäkkeä. Tällaisia ristikkokatuja. Eli mie siksakkaan silleen eteen ja ylöspäin. Kuten elastinen konsanaan. Ja nyt pihassa. Mä myös tunnen, kun menkkakivut lähtee kohta käyntiin. Mulla on 6 minuuttia aikaa olla yliopistolla. Kyllä tästä. Nyt yksi tärkeä asia, nimittäin kahvi. Täällä mun kämpässä on tällainen suodatin kahvinkeitin, josta mä olin tosi yllättynyt. Se on tosi siis tää on tämmönen pieni. Mä olin yllättynyt siitä sen takia, että suodatin kahvi ei ole täällä niinku läheskään yhtä yleistä mitä vaikka Suomessa. Sitä ei saa edes läheskään kaikista kahviloista. Ja nyt en ole käynyt hirveän monessa serbialaisessa kodissa, mutta niissä missä on käynyt tai täällä alueella, niin kahvi tehdään tällaisessa. Siitä tulee todella vahvaa, todella mustaa, hyvää. Siis me tykkään siitä tosi paljon, mutta se on siis erilaista. Se myös maistuu erilaiselta. Me ostin nyt sitä, koska me tiedän, että tämä domaća kaffa on sitä, mikä valmistetaan tässä ja me opetella tekemään sitä ja me kuvaan myös teille sitten tämän prosessin. Mut sitten me koitin katsoa, että olisiko kahvihyllyllä myös suodatin kahvia ja tässä näette millainen oli kahvihylly. Valikoin sieltä nyt kotiin otettavakseni tällaista, joka on jotenkin strong, en tiedä mitä se tarkoittaa. Koska tässä ei nyt suoraan ole ohjeita, että se pitäisi niinku valmistaa tällä, eikä tässä lue, en mä ainakaan löytänyt, että täällä lukisi, että tää on nyt niinku domaća kaffa. Joten mie nyt niinku tiedä. Koska jotakin on tehtävä, koska me en aio. Se mikä me tiedän on se, että me en aio juoda näitä niin tätä 9 kuukautta, koska nämä on siis hyviä, mutta nämä maistuu sokerilta. Se ei ole kahvia, mä myöskin epäilen niiden kofeiinimäärää, joten se ei tule auttamaan mun päänsärkyihin, koska olen addiktoitunut kofeiiniin. Joten tervetuloa tälle kahvimatkalle, katsotaan miten tää päättyy. Ensimmäinen ateria uudessa kodissa. Pieni salaatti, siis nämä tomaatit täällä on, ne tuoksuu ja maistuu siltä, miltä itse kasvatetut tomaatit. Rakastan. Ja sitten pieni herkkusienipasta.
Mä kävin tänään siis yliopistolla, sain lanketteja, joita mun täytyy viedä poliisiasemalle ja sitten, että me saan opiskelijan bussikortin ja sitten semmoisen ateriaalipukkeen. Sain myös ajan minun tiedekunnan dekaanille, joka hoitaa siis mun opintoasioita. Ja se on torstaina, eli huominen on vapaapäivä. Ja sitten me saan tietää silloin, että millä kursseilla me on ja milloin ne alkaa. Ei haittaa yhtään, että tää on vähän tällaista hidasta, koska me on väsynyt. Illalla mennään Jelenaan, josta on innoissani, ja siihen asti hoitelen taas näitä kotihommia ja mietin mitä tänne tarvii ja siivoilen ja niin edelleen. Mennään kohta Jelenaa ja me en voi uskoa, että me on ennen Jelenaa jossain, koska me on aina se, joka myöhästyy. Mutta Belgradissa on yksi tämmöinen tapaamispaikka. Tasavallan aukio ja tää hevonen. Ja tässä on vähän niinku Stokkaan kello Helsingissä. Tässä on nyt ihan sikana ihmisiä, että voi olla, että me vaan en siis näe Jelenaa. Nähdään mosse! Ciao! Moi moi! Moi moi! Nyt on tosissaan tiistai-ilta. Ja terassit on vielä siis kaduilla. Vaikka täällä onkin kuulemma Jelenan mukaan paikallisille kylmä. 15-20 astetta. Mutta ihmiset on kaupungilla. Mikä siinä? Pieni paniikkiaamu. Ja nyt esimerkiksi semmonen asia, että mä oon ilmoittanut mun osoitteen postille ja DVVlle, mutta siinä on erikoismerkki. Mä oon nähnyt sen mun osoitteen nyt 3 eri postin niin kuin oikein se osoite. Se ilmoitus, mistä mä sain sen merkit on vaan siis otettu pois. Ja tällaista nyt ei noin vaan muuteta. Uusi osoitteen muutos, mutta me en voi tehdä sitä. Löysin jonkun lanketin tai me kiertäille. Että no okei, ehkä me teen tän sit kun mulla on täällä liittymä. Antakaa mulla joku liittymä. Ja me on niinku aivan jotenkin nyt stresseissä. Me en malta odottaa, että nämä niinku alkuhässäkät on ohi. Lisäksi laskin tuossa huvikseen paljon tuli maksamaan puhelu äitille Suomeen toissa iltana. 60 €. Plus sitten mun on ollut pakko käyttää täällä roamingia välillä, kun mä oon ollut tuolla jossain myöhässä paikoista ja kaikkea. Niin seuraava puhelinlasku en malta odottaa. Siis mie en valehtele, kun mie sanon, että täällä on 14-15 astetta lämmintä. Ja joo, siis kolea ilma. Mutta me on nähnyt enemmän kuin he ihmisen Kopparakissa. Tää näkymä varsinkin iltaisin, koska se näki sitten tuolla niin kaikki nuo kaupungin valot joka suunnassa, niin se on semmonen näkymä, josta mä oon siis haaveillut aina silloin, kun mulla on ikävä Belgradiin. Joo, tästä sitä nyt ollaan. Hei ystävä. Šta radiš? Mitä mietit? Käännytkö tänne päin? Sulla on ruoka mielessä. Ei mielellään. Joka kerta siis nämä linnut täällä ympärillä tajuaa, kun me syön. Mutta me koitan tehdä sen salassa. Ehkä se, mitä mä oon täällä jotenkin, no en tiedä, onko me sitä nyt niin paljon miettinyt, mutta semmonen niinku huomioarvoinen asia tässä niinku
vaihdossa. Ja vaihtoon lähtemisessä on se, että Belgrad on mulle jo niinku etukäteen tuttu kaupunki, silleen, että mulle ei tule sellaista niinku välitöntä kulttuurishokkia siitä, että mihin me nyt on joutunut, koska me tunnen tämän paikan ja me tiedän, miten päästä mihinkin. Ja monessa tapauksessa me tiedän, mistä me saan, kun me tarvii jotakin. Ja se ehkä myös me tiedän välillä tekee mun olosta niinku vaikean, että koska tää paikka on jotenkin vähän tuttu, niin minulla kestää niinku tajuta, että itse asiassa me en ole lähdössä täältä nyt parin päivän päästä pois, vaan me on tullut tänne niinku 9 kuukaudeksi. Tai ei semmoista voi, en tiedä missä vaiheessa mä jotenkin tajuaisin sen, tai että ehkä sitten kun arki alkaa. Me ootan sitä arjen alkamista tosi paljon, koska tää niinku järjestelyiden tekemiskausi on kestänyt minulla nyt ehkä 2 kuukautta. 1,5 ainakin, niin kuin lähtien Suomesta, ja sitten täällä niin kuin nämä ekat päivät niin on niin kuin järjestelemistä ja hoitamista ja selvittämistä ja mitä me en vieläkään tiedä, että millaista mun niin kuin arki tulee olemaan. Ja se on tavallaan se, mistä me on haaveillut. Että me en ole haaveillut siitä, että me pääsen tänne niin kuin yksinäni kuljeskelemaan kaduilla, vaikka me rakastan myös sitä ja se on mulle niin kuin ihanaa. Mutta se mun unelma on nimenomaan ollut se, että me saan niinku elämän ja arjen Belgradiin ja kaikki siihen kuuluvat asiat. Ja se vielä, se alkaa ihan kohta, me tiedän että se on niinku ihan pian, mutta että se ei ole niinku vielä joten me odotan ihan sikana, että asiat niinku asettuu. Niin, koska tämä muutos on myös niinku stressaavaa ja siis monella tavalla stressaavaa. Ja sitten niinku kaikki epävarmuus ja asioiden niinku keskeneräisyys on mulle vaikeaa. Vaikka elämässä semmoista usein aina on. Ja toinen asia, mistä mä oon yllättynyt, mitä mietin oikeastaan tosi usein, että me kyllä jo heti kaipaan sitä, että me pääsisin niinku yhdistämään tämän paikan ja mun niinku läheiset ja rakkaat, koska me on niinku täällä ja se on ihanaa, mutta se seuraava haave on se, että mahdollisimman moni mun niinku läheisestä myös näkisi tämän paikan. Toivottavasti se onnistuu. Mutta vaikka ei onnistukaan, niin ei huolta, minä nautin tästä kaikesta täällä kyllä ihan täysillä ja se tänne tuleminen, ehkä se niinku kulttuurisokin puute, jotenkin semmonen yllätyksettömyys. Ei mulla ollut mitään semmoista hetkeä, että no niin, nyt mun elämä on muuttunut, kun mä oon täällä. Vaan mä oon vaan silleen, että on tuntunut niinku tosi luonnolliselta. Että täällä me nyt oon ja hoitelen näitä asioita. On siinä paljon jännittävääkin, mutta siinä on tosi paljon jotakin tuttua. Arvio menkkakipulääkkeistä näyttää karkealta, hoiti homman jatkoon. Arvio prepaid-liittymästä muuten toimii, maksoi 3 €, mutta en saa laitettua viestiä äitille Suomeen tekstiviestillä, joten ongelmissa saatetaan olla. Nyt on siis keskiviikkoilta. Sateinen sellainen. Tuntuu, että olisin ollut täällä viikon, koska mä oon siis uupunut. Jos ei tullut vielä selväksi. Näistä käytännön asioista ja kaikesta, joten tää keskiviikko voi olla nyt hyvä. Tää voi olla nyt hyvä kohta lopettaa tämä ensimmäinen vlogi. Kiitos katsomisesta. Yksi asia, josta minun on ihan pakko mainita, on se, että mun tänne tulo on ja täällä niin kuin elämän aloittaminen on 1000 kertaa helpompaa sen takia, että minulla on täällä ystäviä. Täällä myös kuuluu jotenkin tapoihin se, että
ihmiset on valmiita auttamaan toisiaan. Ja minun on niinku täytynyt koittaa opetella se, että jos joku kysyy multa, että voiko se auttaa minua, niin hän ei luultavasti silloin koe, että sit se mahdollinen apu, jonka hän voi mulle antaa, niin on niinku hirveä työmaa ja niinku kauhea vaiva. Koska mun ensimmäinen reaktio on jotenkin silleen, että jos me vain niinku välttämättä tarvii jonkun ihmisen apua, niin me en pyydä sitä tai me en ota sitä vastaan. Koska me en halua olla kenellekään vaivaksi. Enkä jotenkin niinku sekoittaa toisen ihmisen aikatauluja ja niinku kaikkea, vaan että me ollaan silleen, että kyllä me selviin niinku itsekseni. Mutta varsinkaan täällä, niin siihen ei ole kyllä siis tarvetta. Ja myöskin niinku, ihmiset voi niinku mielellään auttaa. Siis silleen, että niille voi ilmeisesti tulla hyvä mieli siitä, että ne auttaa minua. En tiedä, miksi se on mulle jotenkin niin vaikeeta hyväksyä tai ymmärtää. Mutta nyt shout-outit ystävilleni. Siis ilman Jelenaa mulla ei ole sitä asuntoa. Jelena kävi katsomassa sitä ja hoiti hommat sillä tavalla, että me on täällä nyt ilman Jelenaa, niin täällä olisi joku toinen. Filip sunnuntaina tuli illalla, mun lento oli siis täällä aika myöhään. Se tuli minun vastaan tänne kämpälle. Sen jälkeen kun mun vuokraantajat oli tullut hakemaan minut lentokentältä ja päästämään minut tänne asuntoon siis niin kuin 10-11 aikaan sunnuntai-iltana. Kaikki paikat oli kiinni, joten Filip vei minut sen luokse syömään, sen ruokia. Ja Goran etti mulle tosissaan liittymän ja äsken huomasin, että se oli laittanut niinku listan kaikista applikaatioista, mitä se ajatteli, että me tarvitsin täällä. Ja mä jotenkin ihan hämilläni, että niinku kiitos. Oisin me varmaan yksinkin jotenkin pärjännyt, mutta on tää niinku elämä aika paljon helpompaa silloin, kun niinku saa apua asioihin. Ja otan innolla, että voin maksaa vaivan takaisin ja tehdä palveluksen takaisin. Luulen ja toivon, että tästä tulee ainakin yksi sellainen oppi, jonka muistaisin myös muilloin elämässäni, että katsii tarttuu apuun, kun sitä tarjotaan. Musta tuntuu, että täällä on myös aika paljon kirjoittamattomia sääntöjä, tai ainakin mulla on tullut niinku vastaan hirveästi asioita, jotka selkeästi, että on tietty tapa tehdä asiat, mutta se ei välttämättä ole ihan selvää, että mikä se tapa on tai miten kaikki tapahtuu. Niin siinä semmoisessa tilanteessa varsinkin, niin mä oon aivan onnestani, että mulla on joku, jolta mä voin kysyä. Vielä yksi asia tähän loppuun, jota ajattelin, kun äsken kävelin kotiin, että me koitan ottaa kaiken irti tästä vaiheesta, kun me vielä huomaan ja kiinnitän huomiota semmoisiin niin kuin erityispiirteisiin asioihin, jotka poikkeavat vaikka elämästä Suomessa. Koska me tajusin, että nyt me on täällä niin pitkään, että me kerkeen niin kuin tottuu niihin ja sitten me en enää huomaa niitä välttämättä. Niin nyt täytyy muistaa ottaa tästä osiosta kaikki irti. Ja sitten senkin takia me toivon, että mahdollisimman moni mun läheinen pääsisi käymään täällä, koska sitten me voisimme myös niinku seurata vierestä sitä, kun joku toinen jotenkin oivaltaa ne asiat ja nähdä myös, että miten niinku minun ystävät ja perhe näkee tämän paikan ja millaisiin asioihin ne kiinnittää huomiota ja niin edelleen. Plus tietenkin me haluaisin, että me päästään tänne yhdessä pitämään hauskaa. Mutta toivotaan parasta ja katsotaan mitä käy. Joo. Palataan asiaan ja pidetään yhteyttä.